Hi guys, welcome to my new challenge video. This video is called Duo vs Squads Challenge, aka the two-man army challenge. You will see pretty solid gameplay. Both games end in a massacre with the grenade launcher, which is my favorite weapon. I hope you enjoy this video. Sain pöllittyä sen. Joo, siinä. Se meni sinne sisään, käydä tuomassa. Ota tästä rynkky. Joo. Joo, sit mentiin vittu. No se on siis täältä mä kestän hetken. Hitri. Ja sieltä se tulee. Ei, nyt se on kä... Kaverit on tulossa. Sillä on varmaan lisää kavereita jossain. Siinä se on. Se on kaikkien takaa. Ai joo. Kato tätä äijää. Kyllä. Se taas olla viimeinen. Tää on jotain vittu hyviä aseja, niin se tekee tästä pelistä. Ja vittu, ihan sieltä tulee äijä. Sieltä tulee äijä. Saupista. Ei ne pelaa sitä, mutta siellä on yksi tota tosiaan. Sekin tuo tuonne. Nyt käydään tuossa. Yksi on tulee äijä vielä, sieltä tulee äijä, saattakaa. Joo, mä näen sen. Se on taas sisään. Se hiilaa sitä. Näetkö sen? Ei se tule. Sinne menee. Tossa niillä helmat. Neljä vihuja eli on. No joo. Siellä on äijä. Joo, mä näen. Se on paikallaan. Thank you.
Suoraan vestissä äijä, se piikkaa sniperin. Mä sain vähän paskaks. Ei oo ammuksia tehnyt. Mennyt varmaan pusteleen. Jähti kaks paskaks. Kuskaa sinne. Siellä oli yksi äijä vielä. Mä pois. Yhden vielä. Kaksi jäljää. Myrsky liikkuu. Täällä äijä. Perässä. Se saa. Kumpakaan. Joo! Se oli viimeinen. Joo, vittu mä sain ihan 5 killsia ton launcherin, mitä sä edestänyt. Mulla on kans 5 killsia. Mulla ei ollu kryn, eiku haulikas ammuksi. Jesus Christ. Sairas erä niinku. Joo, se oli. On keskikirroksen. Saatko sä säädyn kysät ventiltä? Joo. Okei. Okay. Saa heppaa sen jäljät vieläkin. Joo. Dildoissa yks. Vittu äijä. Joo. Pitäisikö mennä vähän lähemmäs? Joo. Suojatulta. Yks puskee vasemmalle. Joo, ne puskee joo, mä näen. Mä pysyn piilossa, varmaan tulee tohon näkyviin kohta. Joo. Kolme lähti tulee. Okei. Okay. Yks maahan. Kaks lehtä. Se on tuolla vitu harmaas kopis. Mä ei kannattaa. Ei mullakaan, mut kyllä mennä niin äärin kyllä. Jos yrittää se yrittääks pelastaa sitä? Ei siitä ainakaan seinää auki vielä. Mitä kaikki on takaa? Mä käyn ampussa, ihan nyt se kuoli. Mä tuon. Kuoli kaikki ilmeisesti. Joo, mä sain pari maihin. Aavi. Tusaaja. Ammutaan. Vittu kun se ei osunut satana. Saanko se? Katsotaan. Sillä on kultavursti. Pitäisikö hakea poja? No, katsotaan missä sen kaverit toinen.
Mä en näe tonne vestiin paljon yhtään. Nyt on tuolta varovainen. Kaks tiimiä näkee vähän suoraan. Niin peissi. Mä aika moni aika rummuttu. On muuta helvetti vaan, tai hyvä maasta. Takana porukka, takaa puskee tohon isolla puulla. Mä pistän tänne eteen blokkeriseen. Niin... Kultavurssilla. Ei samaan tien. Tossa tulee toisen puun takaa ja toisen puun takaa ja. Mistä on mitä? Edestä, northwest. Onks granaatteja? Easy. Vittu ne haluu pelastaa nää ja mitä vittuu? Joo. Ei vittu, nyt tulee granaatti. Kyllä siinä. Mä kyllä yhtä meissä. Ammun nää. Joo. Joo, kuoli. Sellaista on muuta... Vittu. Joo. Tää on aika keskimmäisen huono puoli. Aika oikein tavaraa täältä. Kato puskee sen vaan hiljaa. Mä antaa kaukaa mitään hakemuksia. Siinä on... Hyvä. Okei, okay, thanks. Oikea kaivoksi jäi jäi itse. Mä lähdin järsin noitten peississä parempaa. Joo, oikealta tulee. Oikealta tulee. Kaksi kaikki paskaks. Tää liittyy. Siinä ollaan. Katsotaan sit pitus pedeet, kun te voittaa. Miten tulee vasemmalt? Aja. Paskaks meni. Minä mun valmistaudun suurhyökkäykseen. Maahan, kaksi pois. Osuin siihen. Sen tuon takaa. Mä ammatin, musta kaveri. Rikko, että se yrittää kiertää sitä vasemmalta. Kato vasenta, että se kierrä sieltä. Ei se pääse. Se ei pysty tulee sieltä. Hiilen. Onks hiilen? Kuus pandaa. Maahan. Tosiaan se on. Mä sain. Jaa. Ei kun se sai. No niin, maistava. Tää on joku vaan. Tohdiks mä oon tein? Joku kuusi. Mä oon kuusi.